Tomi Sjöberg, ottelun promotori, tuo viehättävän naisen kanssa mestaruusvyön. Hän näyttää sen koko yleisölle ja samalla tämä tyttö näyttää viehättävää kroppaansa, joka on täällä tänä iltana ottanut aplodeja vastaan, kun hän on näyttänyt erä numeroita. Tässä hän näyttää reliefiä, jossa on nyrkkeilyhanska, musta nyrkkeilyhanska, joka symbolisoi ottelun kovuutta ja merkittävyyttä. Ja tässä todella titaanit kohtaavat toisensa. Jukka Järvestä puhutaan, että hänellä on hyvä tekniikka, mutta jos häneltä jotain heikkoutta halutaan etsiä siis tästä Jukka Järvisestä, niin moni on sanonut, että hän on liian herrasmiesmäinen tuolla kehissä. Toisaalta tätä miestä, Toni Halmetta, ei voi syyttää herrasmiesmäisyydestä kehässä. Onko se ratkaisu sitten tänään siinä vai ei, sen me sitten näemme. Veti oikein linjan. Hän näyttää, että täällä pesee, täältä pesee. Ja heti kansainvälisesti rytmikästä musiikkia taustalle. Ja näin ollaan valmistautumassa viime sekunnit tähän tämän illan pääotteluun, joka alkaa hetken kuluttua. Katsopas. Siinä katsotaan, katsekontakti on todella murhaava siinä. Tapahtuisi kaksi kuolemaa, jos katseet voisivat murhata. Näin. Ja Esa Lehtosaari kehätuomarina maltillisesti. Hänellä on töitä, mutta maltillisesti ja tyylikkäästi. Ja hyvät katsojat, tämä on 10 erän ottelu, mutta kestääkö se niin kauan? Ja siinä kyllä lähti Toni Halme täysillä liikenteeseen. Joo. Siinä tuli kuin ammattilaispainija konsanaan. Kemppu. Joo, se on ihan kansainvälistä showta tätä. Ja Halmet tietää, että joo, hän yrittää ratkaisua todellakin ensimmäisessä erässä. Jos tuo moukari osuu, niin mene sitten tietää. Siinä kyllä ammattilaispainija parhaimmillaan. Tämähän ei ole painija, vaan tämä on ammattinyrkkeilijä. Kansa muua. Oi. Mitäs sinä sanoisit Järviselle tässä tilanteessa? Hänen pitäisi yrittää tanssia kyllä pois haltaan. Taitavasti. Järvisen pitäisi ottaa maltillisesti vaan ja lyödä vastaan, kun se toinen tulee. Ja jos hän pääsee lyömään siihen vastakontraan, niin se on loppuun siltä. Kyllä siinä se otti heti vartaloa, otti palleeseen tuo Halmeen lyönti. Ja kyllä tässä näköjään isot miehet satsaavat tähän ensimmäiseen erään. Todellakin yleisö mylvii täällä näin. Kyllä tuossa. Jukka, kansa on Jukka puolella. Toni Halme on... Kyllä. Tässä epäsankari tässä ottelussa. Jukka on niin kuin se, joka kansan mielessä on enemmän nyrkkeilijä ja siinä kansa on se aivan se pitää paikkansa, mutta showmies Halmi on tämän yleisön tänne hankkinut. Joo, se pitää paikkansa myöskin, että hänellä on kansainvälistä ymmärrystä ja tietotaitoa, kuinka vedetään ihmisiä ja kuinka saadaan puffia aikaiseksi. Siinä oli ollaan kova sanasia ja täysin ylivoimaisia. Hän kerrotaan, missä erässä tyrmätään vastustajaa. Meinasin juuri sanoa, että siinä oli vähän semmoista alimaista katsetta jo näissä. Oho. Siinä otti kaksi kertaa. No niin. Toni otti kaksi koppia. Järvisen pitäisi vähän rauhallisesti, maltillisesti vaan. Kyllä se on vahva toi Toni Halme. Kyllä toi näki vahva juttu. Hänessä on jotain tämmöistä Josh Hormania. Joo. Hän kutsuu vaan Järvistä, että tule päälle. Joo. Tule poika päälle. Tule poika uimaan. Noi ja nyt tuijotetaan ja katsellaan. Iso, hän oikein puski. Tämä moukari, mikä tuli tuossa tuomarin jälkeen, kyllä sekin tuntuu. Noin, se pitäisi Järvisen nyrkkeellä vaan ihan maltillisesti. Kuinka paljon, rauhallisesti. Niin, kuinka paljon tässä nyt ratkaistaan se, että Jukka Järvinen on herrasmies kehässä, mutta Halme on pappaja. Joo, mutta se nähdään pari kerran kuluttua, että Järvinen malttaa mieleensä. Hän voittaa ehdottomasti tämän ottelun, jos hän malttaa mieleensä ja nyrkkeilee. Koska Toni Halme ei ole nyrkkeilijä, vaan väkivahva ammattipaini. Ja siinä on valtava ero. Hän yrittää koko ajan torppaa kovia. Hän sai kaksi sisään jo.
No nyt kansainväliseen tyyliin kato, niin painia menee päälle, vaikka otte loppu. Kansa puuhaa. Show pyörii. Kyllä se on niin, että tässä on tämä alun hidastus. Joo, tämä on oikein upea alku. Joo. Meillä Ari Viskarin kanssa meidän putoo kyllä luurit korvilta, koska tämä alku oli kyllä aivan käsittämätön. Siinä kävi päätuomari pyytämässä, että täällä on ammattiyhteisön sihteeri Augustin kävi siinä huutamassa äänentoistolle, että mainoksia ei pidä laskea ulos, mutta toki ne kuuluvat tähän ammattinyrkeilyn ilmapiiriin ja näin ollen ensimmäisen toisen erän väliaikahan on pilli on soinut, se on käytetty ja toiseen erään lähdetään. Katsotaan kuinka Toni Halme nyt lähtee tähän toiseen erään samalla vauhdilla. No ei ihan. Ja toinen erä vähän siis käynnistynyt, hyvät katsojat. Ensimmäinen erä oli aika pyöreä. Siinä oli vähän iskuja, kovaa yritystä. Ja nyt miehet yrittävät jälleen noita moukariosumiaan. Purtsihan sanoi jo tässä, että jos Järvinen valtaa nyrkkeellä, niin hän voittaa tämän ottelun. Halme puolestaan yrittää murjoa vahvoilla moukareillaan palleista ilmaa pois. Ja saman tien nukkumattia paikalle. Oho, siinä oli kyllä. Oi. Järvinen vastasi nyt samalla mitalla. Hän otti kanssa nämä ammattipalvelut. No nyt siellä on vähän alkaa tulemaan klyyväristä verta jo ja alkaa tulemaan vähän niin kuin tämmöisiä ulkoisia merkkejä, että tässä isot miehet lyövät toisiaan suhteellisen kovaa. Kyllä siinä on. Tässä on paljon pelissä molemmilla ja kyllä Halmekin totesi ennen ottelua, että tämä on hänen tärkein ottelunsa tähän mennessä. Panoksena siis tuo mestaruus myö ja kuinka paljon tuo haittaa tuo nenästä tuleva veri? Ei se haittaa paljon ollenkaan. Se on vaan semmoinen kiusaava tekijä, kun se vähän maalaa ja värjää kasvojaan, niin ettei se mitään haittaa. Eli silmäkulmavammat ovat paljon pahempia. On. Niin. On se kumma juttu, Purtsi, jos isot miehet sytyttävät. Oho. Jos Järvinen jaksaa 3-4-5 erää nyrkkeillä, niin ei ole mitään. Ei todennäköisesti kunto kestä Halmeella. No, ei, mutta kyllä täytyy jo nyt sanoa, että nyt oli ensimmäinen. Joo. Hän liukastui. Lattiassa käynti. Hän liukastui kyllä. Hän liukastui ja siinä Järvinen löi vähän niin kuin takaraivossa sitten kyllä. Mutta täytyy nyt sanoa, että Halme on kyllä parempi, mitä hän oli keväällä. Niin varmaan. Mä en ole nähnyt Halmetta siellä kevään ottelussa ollenkaan, kun ei ollut mukana, mutta Järvinen ottaa minusta nyt järkevällä tavalla. Hyvin järkevä. Alta pois ja vastaan. Joo. Alta pois ja vastaan. Kato, yrittää puskea. Joo. Yrittää painia. Joo. Se on niin kuin hänen lajinsa. Kyllä siinä on jo nyt. Ollaan hyvät katsojat toissa erässä, mutta vauhti on jo nyt pois. Niin vauhti on hiipunut, kato siinä on. Nyrkkeily on mikään lastenleikki, vaan se on aika kova laji. Ja nyt tässäkin niin hän tulee kohta päälle aivan salavan nopeasti. Ja käyttää tämmöisiä kikkoja. Kyllä. Mutta hyvin Järvinen passaa. Järvinen saa erittäin hyvät osumat nyt. Tämmöiset päälle kehotukset ja kutsut, niin ne on kuullut tähän. Se on ihan selvää, mutta tämän tyyppiseen otteluun, jos se on showta. Mutta onko sinut yllättänyt jo tässä vaiheessa? Ai. Aivan selvästi puskee. Joo. Siis täytyy sanoa, että Halme ottaa tämmöisen tappelijan otteen nyt tässä näin. No niin, siellä jo kehätuomaria kehoitetaan ottamaan kovempia otteita, kun mennään selkeästi puskulinjalle ja lyödään selkeään ja takaraivoon. No. Siellä annetaan antamaan todennäköisesti jo tuota. Joo.
No, tämä meni, tilanne meni ohi ja se rauhoittui. Nyt on kolmas erä tulossa ja tyttö kerää taas suurimmat suosiot ja uploadit. Hän on lähes alasti, niin kuin näette. Kaikki kuuluu kansainväliseen showhun ja tämä ammattilaisiltahan on showta parhaimmillaan. Näin se on. Avustajat kehästä ja hyvät katsojat, kolmas erä alkamassa raskaan sarjan suomestaruustitteli ottelussa vastaan Toni Halme ja Jyrki Järvinen. Voittaako mustahousuinen, anteeksi, Jukka Järvinen, no niin, käpylän pyöveli vai tuleeko tämä Toni Viikinki Halme? No, Toni ottaa jälleen repi, tämän. Repi ja painii. Kyllä. Siinä on muuten... Ei. Joo, nythän uhmailee jo kehätuomari Lehtosaari, tulee antaa varoituksen. Tässä varoitus. Kyllä vaaditaan nyt erittäin kovasti. Toni Halme saa varoituksen, joka on aivan oikein, koska se on... Hän toimii juuri sillä tavalla, kun kehässä ei pitäisi toimia. Mitä tässä voisi tehdä, jos tuota näitä puskemista jatkuu, niin keskeyttääkö tuomari ottelua? Onko hänellä kanttia siihen? Tuomarilla on mahdollisuus tehdä se päätös ja tuota lopettaa ottelu siihen, mutta tuskin nyt tässä vaiheessa, kun tässähän on tässä ottelu show maku. Mutta toti siitä totta, tässä kaksi miestä kamppailee paremmuudesta siitä, kuka on Suomen mestari raskaassa sarjassa ammattinyrkkeilyssä. Ja tämä kansainvälinen Toni Halme tulee päälle ja kyllä, tuota... Järvinen sai nyt pari osumaa kyllä. Järvinen sai aika hyvin osumaa. Ja hän puski nenään. Joo. Kyllä tässä on. Hän on niin kuin amatööri. Hän on täysin mokkerimainen nyrkkeilijä ja Toni Halme. Hän on pää auki itselle ja hän saa toisen varoituksen. Mitä säännöt sanovat? Että sillä on pää auki, niin tää niin, mitä säännöt sanovat näistä varoituksista? Säännöt sanoo sitä, että kolme varoitusta niin diskataan. Hän ajetaan kehän nurkkaukseen ja ottelu loppuu siihen. Hyvä. Niinhän pitää siis varoa nyt toistamatta. Kolmannessa erässä ollaan. Saa nähdä, kenelle tulee noutaja. Nyt alta pois vaan. Joo. Nyt Järvinen alta pois ja suoria. Kyllä. Ja perussuoria. Noin, perussuoria vastaavaa. Joo, pitää paikkansa purtsi, mutta huomasitko, kun tuo Halme nyt äsken varoi puskemista? Joo. Aivan selvästi. No se on ottanut onkeen. No nyt tuli ja hyvä pysy, mutta ei ole, Järvisen lyödeissä ei ole tehoa. Oho. Täytyy sanoa, että yleisö on kyllä nyt täällä Järvisen ottanut puolella. Järvisen kannalle. Joo. Ja Toni. Niin. Hyvä oli, mutta se tuli blokkiin joka tapauksessa. Blokkia. Ja tehottomasti. Siinä Järvisen iskuissa ei ole voimaa, siis terävyyttä. Hän on raskaaksi sarjan nyrkkeilijäksi, niin heikko lyöjä. Kato nyt. Kyllä joo. Suoraan leukaan, kato niin... Ai taas. Pääs puskeen vaan. Oho. Joo. Näin siinä kävi. Lehtosaari keskeyttää ottelun, koska tuo on epäpuhdasta. Tuo oli tämmöistä ammattipainiomaista. Halme ei jostain syystä halunnut nyrkkeellä. Järvinen on kansan suosikki, niin kuin äänestä voitte hyvät televisiokatsojat ja kuulijat kuulla. Siellä Järvinen marssii omaa kehänsä ja Risto Veronen hänen valmentajansa. Kansa heittää tosi kehään erilaista pientä tilpehööriä protestin merkiksi, koska he olisivat halunneet, että ottelu olisi jatkunut kenties pidempään. Näin, se on nähtävä. Mutta tässä oli aivan amatöörimäinen. Hän puski nenän auki Järvisensä, näetkö? Kyllä. Kyllä täytyy sanoa, että siinä oli Lehtosaarella kanttia tehdä tämän ottelun. Lehtosaarelta on hyvin ratkaiseva ja vahva tuota... toimenpide ja ele, että hän meni uskas keskeyttää ottaa projekti. Siihen täytyy uhrata kaikki aikansa ja harjoitukset ja siinä täytyy olla myöskin lahjoja ja kykyjä, joita johonkin mittaan asti meidän Järvisessä kuitenkin on. Jos tulee voimaa, kovuutta iskuihin, niin hän voi menestyä pitkälle. Ja tässä sitten julistetaan illan mestari. Tiskaus Halmeelle kolmannessa erässä. No niin.
näin, Jyrki Järvinen, Suomen mestari.